Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät, tervetuloa Totuuselokuvasta vlogin pariin ja tervetuloa myös tänne Helsingin keskuskirjasto Oodiin. Täällä me olemme Juuson kanssa. Terve. Keskustelemassa Scream 3:sta. Kyllä. Mielenkiintoinen video tulee, sen voin luvata kaikille. siis mulla ei ole mitään, ei mitään sanottavaa tästä näin, mutta katsotaan mihin tämä keskustelu lähtee. Scream 3 ilmestyi tosiaan vuonna 2000, eli 4 vuotta ensimmäisen Screamin jälkeen. Kolmas osa, eli näitä on tosiaan tahkottu aika hyvää tahtia. Tosin tässä oli ollut 3 vuotta väliä edelliseen elokuvaan. Tässä on käsikirjoittaja vaihtunut, mutta ohjaajana pysyy edelleen Wes Craven. Ja siinä, missä aikaisemmat 2 Screamia on ollut vähän semmosia niin kuin meta-elokuvia siinä mielessä, että näissä niin kuin, tavallaan ne on niin kuin itse tietoisia siitä. Ykkönen oli itse tietoinen siitä, että se on kauhuelokuva ja leikitteli nimenomaan kauhuelokuvan kliseillä, vähän rikko niitä sääntöjä ja samalla tavallaan myös vahvisti osaksi niitä. Ja sitten taas 2 oli taas sitten semmoinen niin kuin itse tietoinen kauhuelokuvan jatko-osa, jossa on jatko-osan säännöt ja sitten siinä oli niin kuin vahvasti myös mukana se, että näistä Scream 1:n tapahtumista oli sitten niin kuin rahastusmielessä tehty kirja ja elokuva ja miten kaikki liittyy tähän. Ja tässä 3:ssa mennään taas vielä syvemmälle tähän niin kuin, tavallaan sitä samaa polkua. Mm. Eli tosiaan on ilmestymässä tai on tuotannossa Stab 3, eli 3. osa näistä Woodsboron murhista kertova leffa. Ja tässä taas mennään niin kuin tässä tavallaan niin kuin pyörii aika pitkälle tämä elokuva nimenomaan tämän Stab-elokuvan kuvauksissa tai sen tuotannon ympärillä. Eli joku alkaa tappamaan niitä tyyppejä siinä tuotannossa ja näin. Tavallaan lähtökohtaisesti tämä voisi olla ihan hauska juttu, että tämä pystyisi tekemään semmoista tietyllä tavalla intertekstuaalista pohdintaa ja näin, mutta tekeekö tämä hyvin sen? No mennään siihen myöhemmin. Käydään nyt ensin läpi vähän, mistä tämä elokuva tosiaan siis kertoo. Eli tosiaan Stab 3 Return to Woodsboro-elokuva on tuotannossa ja tosiaan 2:stahan ei siis koskaan nähty, mikä on ilmeisesti kuitenkin tehty viitaten näihin Windsor Collegein murhiin. Ja sitten tosiaan elokuvahan alkaa, että nyt tämä Cotton Weary on vihdoin saanut hänelle kuuluvansa. Hänestä on tullut talk show juontaja, hän elää Hollywoodissa ja hän saa ajellessaan siellä jossain Hollywood Hillsin motarilla jossain, niin hän saa puhelun, että eikä se ole joku nainen olevina, joka tunnistaa hänet Cotton Weariksi ja vähän flirttailee. Ja sitten tuleekin kuuluisa näyttelijä, jonka nimeä en nyt muista, joka tämän Ghostface-äänen on nyt tuottanut. Se oli kaikissa. Joku L. Jackson, mutta ei Samuel. Joo, oliko se Roger L. Jackson? Se voi olla. Joo. Joka tapauksessa korjataan, tai laitetaan johonkin se nyt, että annetaan hänelle äänen kunniansa, koska vaikka tässä elokuvassa hänen äänisuorituksensa ei ole niin hyvä kuin aikaisemmissa, se voi johtua kyllä jostain miksauksestakin tai mistä ikinä, koska tässä elokuvassa se kuulostaa vähän oudolta, sen mä pistin heti merkille. Ja siis tämähän on siis alkukohtaus nyt taas, että Cotton Weary sitten, tämä Ghostface on silleen, että no niin, onko sulla naisystävää? No mä tiedän, että sulla on naisystävä, koska mä oon hänen kylpyhuoneensa niin kuin oven takana. Ja sitten Cotton Weary on silleen, oho, mitä helvettiä, ja sitten tapahtuu tämä alkukohtaus, missä nämä 2 saa puukosta. Ja samalla esitellään tämä iso muutos tässä elokuvassa, että ilmeisesti tällä murhaajalla on kyky niin kuin imitoida oikeita niin kuin ihmisten ääniä. Niin, että se ei ole niin, pelkästään se niin kuin aikaisemmissa leppoissa, niin, se äänenmuuni niin, on vaan muuttanut niin, oman äänen tunnistamattomaksi niin, vaan. Niin, se äänenmuuni, jonka äänenä toimii just tämän ääninäyttelijä, joka sen on tehnyt. Ja tosiaan, ja siihenkin mennään myöhemmin sitten tähän äänenmuuntimeen vähän tarkemmin, mutta se esittelee tämän ja samalla sitten tietenkin vähän, mun mielestä vähän harmillisesti, Cotton Weary saa puukosta heti. Mä ymmärrän, että hän oli uhrilistalla, mutta vähän harmittaa, että Cotton Weary oli ekana. Ehkä piti saada joku koukku siihen, mutta mua vähän harmittaa, että siis, se oli Cotton Weary heti alussa. Se olisi ollut vähän ehkä sinne loppuun asti kannattanut säästää. Mutta siis mä veikkaan, että tämä Cotton Wearyn niin kuin tappo heti alkuun on vähän sama kuin Drew Barrymoren tappo Scream 1:ssä. Eli toisin sanottuna niin kuin hahmo, jota sä et odota, että se tapetaan heti ensimmäisessä kohtauksessa, niin
sitten se tapetaankin. Ja ehkä tässä on osaksi myös ollut vähän silleen, että mitä vaan voi tapahtua, tässä tiputetaan ketä tahansa. Ja... Miksi kotonvieri kuolee oikeasti ensin elokuvassa on ihan syy. Nimittäin hän ilmeisesti olisi Stab-elokuvassakin kuollut ensimmäisenä. Kyllä. Et siihen se heti alkuun saadaan selville, tai heti kun se tokamurha tapahtuu, niin sitten jengi kelaa, okei, tämä on tämän niin kuin kässärin mukaan. Kyllä, tappojärjestys. Niin, kyllä, että siinä on se tappojärjestys. Ja sitten ja heti tämän kotonvierin murhan jälkeen, mitä siinä välissä nyt siis tapahtui, niin ihan siinä esitellään se, että Sydney on nyt niin kuin erakoitunut jonnekin. Me edes katsojat ei tiedä, missä se oikeasti on se paikka, missä Sydney niin kuin on piilossa. On turva-aidat ja kaikki. Ja hän tekee töitä niin kuin tämmöisessä naisten kriisipuhelimessa, niin kuin anonyymisti käytä, tai niin kuin peiten nimellä. Ja sitten tietenkin Gale Weathers ja Dewey Riley tulee kans mukaan. Ja se kans, että miten tässäkin taas on tapahtunut Deweyn ja Galen välillä jotain skismaa aiheuttavaa. He ovat siis ilmeisesti menneet yhteen kakkosen ja kolmosen välissä ja sitten eronneet, koska se ei vain toimi. Me olemme liian erilaisia, jotta saadaan vähän skismaa siihen elokuvaan. Ja sitten esitellään just tämä Stab kolmosen porukka, eli on tämä ohjaaja Roman ja sitten on niitä näyttelijöitä, joten kaikki. No yksi on tämä Jenny McCarthyn hahmo, yksi on, no nyt mä unohdin. Ei sillä kuule mitään ei, väliä, ei ketä ole, nämä on, koska ole. Tämän yksi elokuvan ei. Ongelma on se, että vittu näillä hahmoilla ei ole mitään väliä. Tai siis, että yksikään näistä uusista hahmoista ei ole sellainen, mihin mä pystyisin millään tavalla samaistumaan, tai että mä pystyisin, niin kuin, tiedätkö, kokemaan minkään näköistä sympatiaa heitä kohtaan tai sillä tavalla, että kenenkään kohtalo kiinnostaisi millään tavalla. Ainoa, kenen kohtalo tässä tavallaan kiinnostaa, on Sydney ja sitten tietenkin Dewey ja Gale, mutta nekin on tavallaan vähän etäisiä tässä. Ja siis mun mielestä tämän leffan yksi ongelmia ehkä on just se, että about-elokuvan puolessa välissä tuodaan vasta Sydney näihin tapahtumiin niin kuin varsinaisesti mukaan. Et se on niin kuin tosi etäällä siellä, ei näissä Hollywoodin tapahtumissa. Ja näin kauan itse asiassa, kunnes Sydney saapuu sinne, niin tässä elokuvassa ei ole mun mielestä yhtäkään hahmoa, johon katsoja samaistuisi ja olisi semmoinen, niin kuin, tiedätkö, että tämä on tämän elokuvan päähenkilö, tätä mä haluan seurata. Eli siis mä katsoin siinä vaiheessa silleen, että vittu 45 minuuttia tai jotain tämmöistä kulunut leffaa, kun Sydney saapuu Hollywoodiin. Tässä on 45 minuuttia ollut semmoista, mikä olisi pitänyt tiivistää oikeasti varttiin tyyli. Niin kuin, että tämä on niin kuin tämän leffan yksi ongelma. Ja mun mielestä tässä tämä Gale ja Dewey, niin niiltä puuttuu se sama semmoinen, tiedätkö, sähkö, mikä oli kahdessa aikaisemmassa leffassa. Ne ei tunnu enää samalla tavalla, vaikka on silleen, niin kuin, että tämä on kiva. Tai kun aikaisemmissa leffoissa se on silleen, että se on kiva katsoa, miten ne naljailee toisilleen tai enemmänkin Gale Deweylle, ja niillä on silti semmoista vetovoimaa keskenään. Niin tässä elokuvassa jotenkin se puuttuu kokonaan, ja tämä tuntuu tosi laiskalta ikävällä tavalla. Joo, osa syy on varmasti kässärissä. Ehkä vähän siinäkin, että tässä elokuvassahan kannessa on nykyään sitten joko, tai tässä vaiheessa Courtney Cox Arquette, eli he olivat tässä vaiheessa jo ihan aviopari. Mutta mä oon vähän eri mieltä parista jutusta sun kanssa. Kun mä yllätyin ensinnäkin, kun mä katsoin tätä leffaa, että miten kiva tätä oli katsoa, kun Sydney ja Gale ja nämä on yhdessä. Niin kuin mä sanoin ehkä ykkösen tai kakkosen videossa, että tää on kuitenkin se ydinporukka, jonka sä haluut nähdä yhdessä. Ja se on toki harmi, että Sydney tulee niin myöhään tähän, mutta tavallaan se on sitä varten, että ehkä sitten saadaan näille muille tilaa. Mutta toki kun ne muut hahmot siinä, ne mutta uudet. Mutta ei olisi tarvinnut niin, sitä. Niin, se on totta, mutta samaan aikaan ne uudet hahmot on ehkä huonoja, mutta kyllä mä tykkäsin katsoa, niin kun, tiedätkö, kun ne näyttelijät vetää, niin se on niin semmoista chewing the scenery-meininkiä. Ja se elokuvan niin kun tämä tuotanto-ongelmat, mihin voidaan myös mennä vähän myöhemmin, niin ne kyllä paistaa tästä läpi, siis niin kun sillä, jos sä katsot tätä niin kun puhtaasti dramaturgisesta näkökulmasta, että minkälaisia roolisuorituksia, miten nämä hahmot etenee. Ja se on just vähän, just harmi, että Galen ja Dewey välillä ei ole enää sitä samaa, mikä oli ykkösessä ja varsinkin siis kakkosessa, kun oli tapahtunut oikea välirikko. Nyt se oli enemmän vaan semmoinen, että niillä on heti alussa se on jotenkin selvää, että okei, ne on niin vihaisia toisille. Sitten se romanssi niin kuin heti loimahtaa uudelleen. Se ei ole tarpeeksi niin kuin tulinen se suhde tässä enää. Ja sehän on niin kuin elokuvan puolivälissä jo, tai allekin jo, kun ne niin kuin tavallaan jo suutelee ja on silleen, että no niin, kiss and make up. Mutta se, miten tämä elokuva, siis tosi niin kuin just puhuttiin, että järjestyksessä lähdetään, että ensin lähtee kotonvierin hahmo ja sitten lähtee tämä
se olisi Jenny McCarthy, joka näyttelee muistaakseni Sarah-nimistä hahmoa, joka näyttelee Candy-nimistä hahmoa elokuvassa. Tämä elokuva on tästä vähän raskas kanssa, kun siinä on näitä tasoja aika monta. Mm. Ja elokuva leikkii paljon myös sillä. Ja sitten seuraava twisti onkin se, että kun kässäreitä on useampia, kuten myös Scream 3:ssakin oli useampia eri kässäreitä ja riuraitteja, niin nyt ei tiedetä kukaan seuraava, koska se on eri kässäreissä eri tyyppi. Tiedätkö, mä olisin toivonut, että ne olisi pelannut sen mukaan, että hei, kuka kuolee seuraavaksi niin kuin skriptissä. Ja tavallaan niin kuin ne olisi yrittänyt sitä asiaa estää, mutta se olisi vaikka aina tapahtunut. Niin. Siis tiedätkö sillä tavalla, että ne tekee jonkun semmoisen niin kuin foolproof suunnitelma, että okei, että sä kuolet seuraavaksi, mutta kun me tehdään näin, niin sä et voi kuolla. Ja sitten tyyliin niin kuin sen takia, että ne on sulkenut sen jonnekin paikkaan, niin, mistä ove ei saa niin kuin auki, niin se kuolee sinne sen takia. Kuten itse asiassa tässä leffassa muuten on se kaasuräjähdys. Siis mä olin juuri sanomassa, että ja sitten tuleekin tämän elokuvasarjan Jump the Shark moment, mikä on myös mainittu aikaisemminkin, että se motherfucking kaasuräjähdys on, se on vähän liikaa. Siinä on se pakko kyllä sanoa, että tässä elokuvassa ei kyllä niinku toiminnasta ole säästelty, koska kyllähän se räjähdyksenä on, se on, vaikka se on elokuvassa ihan helvetin, se on elokuvassa helvetin siisti, mutta siinä tarinassa se on aivan täysin järjetön. Mm. Ihan uskomaton. Ja vielä, ja siihen muutenkin, että nämä murhat tässä elokuvassa on tosi semmoisia käteviä. Vielä enemmän kuin se, että Randy sattuu menemään oikein pakun vierään ja sitten se Billy Mutsi hyppää sen sieltä. Vaan siis tässä on justiinsa tämä, että tämä Sarah, eli Candy-hahmo, se on lähtemässä sieltä studiolta pakoon. Sitten se näkee jonkun tyypin ovella, niin kuin jonkun varjon, joka on oikeasti turvamies. Mutta sitten se säikähtää sitä niin paljon ja lähtee veke. Eli se oli niin, niin pienestä kiinni, että se oli se murha edes mahdollinen. Mm. Mutta sitten tämä fucking kaasu. Ja se oikea tyyppi, tai ei oikea, sillä mitään väliä, kuka varmaan sinne meni. Mm. Mutta, joo, ja sitten just se, että the one who smells the gas. Niin ja sitten ihan kun se ensinnäkin se just, että kun se sytkäri, tai siis sillä on oikein semmoinen kunnon zippo, se on päällä pitkään. Se, niin kuin, se on just sen verran, että se ehtii lukea sen lain ja siitä räjähtää, niin kuin, että se kaasu ei mukaan ole, jos se on niin paljon kaasua, että se joo, ei mennä tähän. Joo, mutta siis, okei, tästä räjähdyksestä mun on pakko siis sanoa se, että nyt me katsotaan slasher-elokuvaa. Mm. Niin slasher-elokuvassa kaasuräjähdys, siis sillä tavalla, että se on murhaajan keino tappaa joku tyyppi, niin se ei ole se asia, minkä mä haluan nähdä. Mä haluan nähdä, tiedätkö, asioita, jotka lävistää ihmisiä, onko ne sitten puukkoja tai keppejä tai mitä tahansa, mutta niin kuin tämä ei kuulu mun mielestä slasher-genreen. Tai niin kuin, että siis, joo, pahis voidaan tappaa kaasuräjäyksellä, niin, mutta se oli vähän sellainen leimo. Ja siis se mun täytyy sanoa tästä, että Scream 1 synnytti tämmöisen teinislasher alagenren, tai ysäriteinislasherit. Mm. Se synnytti tämmöisen boomin, mitä ysärillä tehtiin. Ja mun mielestä niin kuin Scream 3 on, se tippuu niin kuin just sinne niin kuin keskitasolle tämmöistä, tai ehkä jopa vähän heikomman puolelle mun mielestä niin kuin ysäriteinisläsereitä, että se tavallaan se kuoppa, minkä se itse kaivo, niin nyt ollaan niin kuin, Wes Craven on tietysti niin kuin langennut siihen samaan kuoppaan. Ja mun mielestä niin kuin esimerkiksi tässä leffassa nämä tapot, oota, mä yritän nyt muistella oikein, tiedätkö, niin kuin, siis silleen, siis tässä on mun mielestä aika huonoja tappoja loppujen. Mm. Siis ainoa, minkä mä muistan, niin on se, kun Lance Henriksenilta vetään kurkku auki. Ja mä oon katsonut tämän leffan 2 päivää sitten. Ja tästä, joo, ja siis yksi hyvä puoli tässä elokuvassa on tämä, että tässä on ihan hauskoja roolituksia, kuten Lance Henriksen on tämä John Milton, tai joku siis elokuvatuottaja. Niin, elokuvatuottaja. Ja sitten Carrie Fisher tekee myös pienen roolin. Mm. Tämmöisenä hahmona, joka näyttää Carrie Fisheriltä ja joka ei saanut prinsessa Leijan roolia, koska oikea Carrie Fisher mukaan pani George Lucasin, mikä on ehkä parhaita juttuja tässä elokuvassa näin jälkeenpäin, kun ajattelee. Mutta, ja miten tämä nyt, mennään nyt tälle ihan pikakelaukseen, koska tämä elokuvan juoni itsessään on aika skeidaa, joten sen voi vaan oikeasti kelata nopeasti. Sitten on, okei, elokuva ensinnäkin pistetään säppiin, sitten saadaan, Sydney saapuu, sitten saadaan uusinta tästä Sydneyn kämpää, koska siellä setissä on
Sidneyn kämppä. Joo. Niin saadaan siis uusinta tästä ekan leffan. Hei. Nyt muuten muistin asian, mikä on unohtunut täysin. No, kerro. Sidneyn äiti. Niin, on merkittävä siis, tekijä tässä. Joo, mutta siis, sano sääksi. Hei, mennään tähän Sidneyn äitiin myöhemmin. Joo, mennään. Mutta siis mä haluan sanoa tän, että tämä uusinta Sidneyn kämpässä tapahtuvasta niin kuin taka-ajoista ja näistä, niin siis mun mielestä tämä on tyylin parasta antia koko leffassa. Eli siis tosiaan tätä Stab 3, kun kuvataan, niin niillä on studio rakennettu niin kuin näitä rakennuksia, samoja taloja, lavasteita, ja siellä on tämä niin kuin kämpäleiden koti, eli missä Sidney nähdään ensimmäisessä Screamissä. Niin mun mielestä siis nyt meni vaan Neve Campbell ja Sidney Prescott. No joo, siis me, niin I'm siis. Sorry, joo, kyllä, eli Sidney Prescott. Yeah. Neve Campbellin näyttelijä Sidney Prescott siis nähdään siinä. Niin, mä tykkäsin siitä. Ensinnäkin mun mielestä tämmönen niinku elokuvastudio ja lavasteet on hieno miljöö tämmöiselle niinku kauhuelokuvalle, ja siis mun mielestä se on niinku jännittävä. Mm. Ja siis jo mä oon itse pyörinyt esimerkiksi Salkkaristudiolla. Vitsi, siellä voisi kuvata niin siistin kauhuleffan. Mm. Siis oikeasti ne lavasteet on sellaiset, niin kuin, että sä pääset puikkelehtimaan tosi sniikisti paikasta toiseen, ja siis oikeasti se olisi niin, kuin niin loistava. Ja tässä on make vähän ja Nightmare 3. Marko Äijä, jos katsot tätä, niin mulla on käsis. Niin mä tykkään siis siitä ensinnäkin miljöstä, ja siinä on ehkä ainoa tässä elokuvassa, kun oikeasti on semmoinen vähän jännittää. Joo. Siis se on ehkä tämän leffan ongelma, että tässä niin kuin esimerkiksi nämä kohtaukset, jossa murhaaja vaanii, niin ne ei tunnu millään tavalla samalta esimerkiksi kuin Scream 1:ssä. Niin siis se, että tosiaan ollaan täällä lavasteessa, ja mua nauratti se, kun tämä Sidney menee sinne talon sisälle, lukitsee sen ulko-oven, niin sitten, mä en muista, että puhuuko se vielä puhelimessa silloin sen murhaajan kanssa vai miten, niin se murhaaja tulee prikulleen samasta ovesta kuin Scream 1:ssä, kun toi ensimmäistä kertaa murhaaja jahtaa tätä Sidneyä, niin se tulee prikulleen samasta vaatekomerosta, Sidney juoksee prikulleen samalla tavalla. Siinä kohtaa, kun se ensin oli jo hyökännyt, ja sitten se menee takaisin etuovesta sisään. Joo, tämä kohtaus, koska siis ensimmäisen kerran, kun Sidney on siellä huoneessa, siellä kuuluu Billy Loomisin. Kyllä. Se on mun mielestä hieno taatsi, kun siinä kuuluu ne Billy Loomisin, kun se oli siellä. Joo. Ekasta leffasta. Ja sitten se on siinä ikkuna edessä, ja sitten se hyökkää siitä, ne tippuu alas. Ja sitten se menee etuovesta sisään ja lukitsee sen. Mitä se tarkoittaa? Sehän on ihan prikulleen sama kohtaus. Siis sillä tavalla, että se murhaaja tulee samalla tavalla kuvattu. Se tulee samasta ovesta, sitten lähtee juoksemaan yläkertaan. Se on kuvattu samalla tavalla. Joo. Ja siis tää niin kun, se nauratti mua tosi paljon, koska se oli silleen, niin kun, että okei, tämä on nyt se oivallus. Jonka mun mielestä tämä leffa tekee hyvin. Että tavallaan se uusii tämän saman tilanteen, mutta tietenkin lopputulos on hieman erilainen. Mutta mun mielestä tämä toimi. Mutta valitettavasti tämä kohtaus kestää ehkä 5 minuuttia tässä koko leffassa. Ei varmaan edes sitä. Ja se on tämän elokuvan ainoa semmoinen juttu, mistä mä annan niinku thumbs up. Että jos tämä olisi ollut koko leffa tätä, niin tämä olisi ollut parempi. Ja tässä nimenomaan mennään vähän silleen metatasolle, silleen, niin kuin tiedätkö. Ja sitten siinä on just se, että siinä on lavaste ovi, joka ei vie mihinkään, ja sitten siitä tiputaan. Kyllä. Ja ensin melkein tiputaan ja sitten tiputaan, mikä kertoo just, että tämä elokuva kertoo elokuvien tuotannosta ja tekemisestä paljon enemmän kuin, niin kuin mistään kauhusta tai murhaajasta. Mihin liittyy niin myös tämä Sidneyn äiti, johonka nyt voidaan mennä. Joo, eli siis tässä elokuvassa nyt ensimmäistä kertaa merkittävästi tuodaan tämä Sidneyn äiti Maureen Prescott mukaan. Ja murhaajahan on siis jättänyt hänen kuviaan, joita kukaan ei periaatteessa meinaa tunnistaa, koska ne on hän tosi nuorena hänestä. Ja ne ei ole otettu siellä Woodsborossa. Ja sitten kun niitä jätetään joka paikka, ne alkaa selviämään, että hei, nämä on otettu Hollywoodissa. Sitten selviää, että okei, nämä on tämä John Milton-tyypin tuotantoyhtiössä ollut. Se on tehnyt jotain. Siis tämä on vähän tällainen, että John Milton on vähän niin kuin Roger Corman, joka myös itse asiassa tekee elokuvassa cameo-roolin täällä. Ja hän on tehnyt tämmöisiä sleazeja elokuvia 70-luvulla, Those Were the Days, kuten elokuvassakin tyyliin sanotaan. Mm. Ja sitten on järjestetty kaiken maailman tämmöisiä tietynlaisia bileitä,
missä on sitten tapahtunut asioita. Orgioita. No siis tällaisia. Kuten Lance Henriksenin hahmosen sanoo, the place for women to meet men to give them siis their chances. Niin kuin, eli siis käytännössä casting couch-meininkiä. Ja se oli mun mielestä vähän yllättävää nyt ennen kuin mennään lisää tähän äitiin. Niin tämä elokuva oikeasti aika rankasti kommentoi mun mielestä tätä ilmiötä Hollywoodissa. Siis nyt kun sitä katsoo varsinkin, kun tietää, että tämän elokuvanhan on siis tuottanut Harvey Weinstein. Niin, niin ihan uusi ulottuvuus tästä elokuvasta aukesi, koska tämä on ollut paljon ennen kuin mikään niistä on ollut niinku, julkista tietoa. Onhan ne varmaan silloinhan ne on tietenkin Hollywoodissa vaiettu salaisuus. Ja tämä äitihahmo on nyt niinku valjastettu vähän siihen. Ja sitten se myös kummittelee Sydneytä. Siis niinku sen lisäksi, että se murhaaja niinku leikkii ja kummittelee ja sillä on se mutsin ääni, mikä on ihan niinku mitä helvettiä. Niin, miten vitussa se laite edes muuten toimii? No siis ei se laite ei toimi, se on fantasia. Se on vähän hassu, että se äiti kummittelee oikeasti sinne ja sinne näkee painajaisia, missä se kävelee jostain portissa sisään. Mikä on kyllä creepin näköinen. Se kohtaus olisi voinut olla vielä vähän parempi, se on vähän nopea ja sitä ei ole läheskään, sitä oikeata kummittelua niin sanot, eikö siis... Mikä nyt on oikea? Okei, mä sanon oikealla kummittelulla nyt, kun mä tarkoitan niitä Sydneyn harhoja. Mm. Tämä elokuva viittaa just, että onko Sydney niin traumatisoitunut jo, että se ei vaan niin kuin enää edota edes totta niin kuin tarusta. Ja niitä jos, sillä olisi pitänyt enemmän leikkiä mun mielestä tässä elokuvassa, koska vaikka se nyt ehkä jotkut kokee, että tämä ei ole pelottavaa, mutta se on niin kuin semmoista creepyä, vähän semmoinen haunted house-meininki. Eihän ne ole pelottavia, mutta se on hauskaa päästä siihen mukaan. Mutta sitten just se, että sitten se... Ja sielläkin siinä kohtauksessa, missä ollaan siellä Sydney Van talossa siinä elokuvasetissä, niin siinäkin on tämä äiti ruumis bussissa gagi, mikä pari kertaa tässä elokuvassa tulee, mikä on vähän hämmentävää. Tai siis siinä tulee just se, että miksi tämä murhaaja tekee näin. Ja tästä päästään myös siihen tämän elokuvan isoimpaan ongelmaan oikeasti ihan kohta liittyen tähän murhaajaan. Ja ainahan tässä elokuvassa on ollut se, että Sydneyn äidillä oli salaisuuksia ja nyt niitä piti vielä yksi ympätä lisää tähän sarjaan. No ehkä toivottavasti Scream 5:ssä ei nyt löydy vielä lisää jotain Scream mutsin kotivideoita tai whatever the else. Mutta okei, tämä kohtaus, sitten mennään kyttäasemalle, missä Sydney istuu käytännössä loppuelokuvan ennen viimeistä 15 minuuttia. Ja sitten on tämän ohjaaja Roman hahmon synttärit siellä John Miltonin kartanossa, mikä on kyllä hieno setti. Semmoinen Old Hollywood-kartano, missä on varmasti oikeassakin, en mä tiedä oikeassa elämässä, mutta siis se on uskottava, että siellä olisi tapahtunut tämmöisiä bileitä. Ja siis kauhuelokuva settiiksi siinä mielessä niin kuin hyvä, että siellä on, no ensinnäkin on kellari ja sitten on niinku... Se on iso paikka. Mutta sitten just, että siellä on salaovia, tai tiedätkö niin kuin silleen, että joo, meillä on täällä tämmöinen salainen screening-huone, niin kuin mihin, että mitäköhän sinne löytää ja näin. Niin. Mutta joo, siis mun täytyy kyllä sanoa se, että se mitä siellä sitten tapahtuu, niin on vähän jotenkin tylsää. Siis se, että sitä taloa ei käytetä hyväksi, siitä ei tule todellakaan sama fiilis kuin esimerkiksi tuossa Scream 1:n niin kuin se oliko ne hetkinen, ne oli siellä Candyn kotona, eikö ne ollut ne bileet? Tää siis 1:ssä. Ei kun Candy, kun Jay Chumin. Ei kun se oli siis, Stu Macker, eli siis, se oli Stu kotona. Se oli Stu-kämpä. Joo, niin ei tule todellakaan samaa fiilistä kuin Stu-kämpissä, ei tule todellakaan samaa fiilistä kuin tuossa Scream 2:ssa niin esimerkiksi nämä niin kuin sorority houset niin. Sitten niin kuin se teatteri missä se loppuu on niin se hahmoista aika paljon, se ne hahmot ei vaan niin kuin luo tätä ympäristöä. No joo, mutta siis mun mielestä tuntuu, että tämä on muutenkin tiedätkö vähän laiska. Mielestä on ohjauksellisesti vähän semmoinen veltto. No siis toi on vähän just kun mä puhuin Haunted House, niin tämä on vähän itse sellainen. Tämä on vähän niin kuin semmoinen, että nyt vähän niin kuin tämmöinen kauhujen kuja enemmän tämä viimeinen akti tässä elokuvassa. Ja siis jengi Roman kuolee, sitten kuolee lisää jengi ja sitten kuolee lisää jengi. Ja millä ei ole mitään vitun väliä. Ja varsinkin tämä hahmo kun kuolee, niin mun mielestä surullista siinä on se, että kun puhutaan slasher-elokuvasta, niin tämä elokuva on hauska.
sen mä nyt sanon tässä vaiheessa. Tämä on oikeasti, tämä on kauhuelokuvaksi ihan liian hauska. Siis tämä tyyppi tapetaan siis niin, että siltä vedetään matto alta ja sitten se heitetään parvekkeelta. Se on niinku kunnon slapstickia. Joo, niin, siis... Mä nauroin sille, mikä on niinku kauheeta sama kuin... Ja sitä oli jo niinku puukat, että se juoksee niinku, oh, I'm getting out of here. Mutta tällä kertaa ei sitten selvinnyt kuitenkaan. Joo. Vaikka kovasti yritti lähteä haneen. Joo, siis itse asiassa tässä vaiheessa varmaan voisi keskustella siitä, mistä olikin niin kuin mainintaa jo mun mielestä edellisessä videossa tai aikaisemmin, että niin kuin, vaikka Screamit on ollut kuitenkin siis sillä tavalla niin kuin kepeitä tai hauskoja, niin ne on kuitenkin ollut kauhuelokuvia. Mm. Ne on muistanut sen, että ne on kauhuelokuvia. Joskin mun mielestä kakkosessa nimenomaan oli se, että se oli vähän liian semmoinen niin kuin hekotteli itselleen ja näin, niin mun mielestä tässä tämän leffan ehkä se ongelma on nimenomaan se, että tämä unohtaa olevansa kauhuelokuva. Ja tämä ei ole ihan niin kuin kauhukomedia, tämä ei ole riittävän hauskaa, että tämä olisi kauhukomedia, mutta tämä ei ole liian tai riittävän kauhea tai jännittävä tai edes perinenkään ollakseen niin kuin kauhuelokuva. Että tämä on niin kuin välinputoja ja itse asiassa se on tämän leffan ongelma, että tämä ei oikein toimi kummallakaan niin kuin tavalla. Ja itse asiassa, jos mennään tuohon muuten takaisin Sidneyn äitiin, niin sitten kun lopussa paljastuu nämä syyt, niin ei mua kiinnosta. Siis oikeasti, ei mua vittu kiinnosta. Ja sitten, ja sama juttu kuin tässä on tämä, että who done it, eli kuka on murhaaja, niin se, tässä pelataan tosi paljon siihen, että se on se poliisi. Ja se niinku jossain niin ja mut se on jotenkin niin ilmiselvää, että ei se vittu voi olla tää, koska tässä koko ajan osoitellaan, että ei se on tää. Tää olisi tavallaan ehkä ollut jopa hauska, jos se olisikin ollut se, että se olisi paljastunut ihan lopussa, mutta joo, no ennen kuin paljastetaan kuka tämä suuri mysteerimurhaaja on, niin tässä elokuvassahan alun perin oli ideana, että Matthew Lillardin hahmo tai Stu olisi ollut suuri pahis tämän kaiken takana. Valitettavasti näin ei kuitenkaan ole. Ja tämä elokuva muutenkin, tai me edelleen käydään tämä leffa loppuun ja sitten puhutaan tuotantoasioista, koska tässä elokuvassa on aika paljon tuotantojuttuja, mistä voi puhua. Murhaaja on siis tämä ohjaaja Roman, ja kun se paljastaa itsensä, ei sillä tavalla, Sidneylle, niin Sidneyn ilme kertoo kaiken. Sidney on ihan se, kuka vittu sä oot? Ja se on just se, kyllä katsojat tietää kuka se on, mutta niin kuin, miksi? Ja sitten kun se selittää, että miksi? Roman on siis Sidneyn Jump the Shark puoliveli. Velipuoli. Ei vittu, mä sanon oikeesti. Siis just se, että tää on tää Maureen Prescott, on siis tullut raskaaksi näissä orgioissa. Hollywoodissa. Ja sitten tämä Roman on tullut Woodsboroon Maureenin ovelle ja Maureen on heittänyt sen niin kuin käytännössä takaisin Hollywoodiin tai mihin ikinä. Ja sitten hän on tämmöinen hylätty luopiolapsi. Joo, ja sitten, niin oi jumalauta, kaikista pahinta itse asiassa on se, että tämä elokuvahan itse asiassa vähän pilaa Scream 1, nyt muistin. Nimittäin Roman on se, joka innoitti ja tönäs niin kuin Billin ja Stuun niin kuin vauhtiin. Eli tämä elokuva yrittää niin kuin omia itselleen vähän niin kuin sitä mantelia, että tämä kaikki on johtanut tähän. Mikä on siis totta kai se on hyvä, kun tämä piti olla trilogian loppu. Randykin tekee cameon ja tekee. Joo, puhutaanpa siitä kohta. Joo, niin, ja puhuu siitä, että kun trilogia päättyy, niin all the cards are off ja mitä vain voi tapahtua ja niin tosiaankin voi. Käytännössähän siis John Miltonin nämä seksibileet on kaiken takana tässä koko elokuvasarjassa, mikä tekee siitä vähän semmoisen. Joo, siis tavallaan niin kuin ajatustasolla se, että trilogian päätöksessä paljastuu, mikä on laukassut tämän koko niin kuin tapahtumasarjan. Mä tykkään siitä ajatustasolla. Kyllä mä sinällään niin kuin voisin ostaa, tiedätkö sen, että okei, ei se ole niin kuin liian kaukaa haettua, kuten monessa leffassa on. Niin tämä on onnistuttu kuitenkin tekemään sille aika orgaaniseksi, mutta tämä nimenomaan, niin kuin sä sanoit, tämä vie
siltä ykköseltä niin kuin kunniaa ja pohjaa. Siis mun mielestä se ykkönen nimenomaan, että nyt jos katsoisi ykköstä ja ajattelisi, että joo, että tämä joku vitu Roman, joka on niin kuin, että tämä nyt niin kuin innoittanut näitä ja toiminut jätkö semmoisena niin kuin katalyyttinä, että vittu, nyt nämä jätkät alkoi tappaa, ei vittu mitään paskaa. Eli toisin sanottuna ajatustasolla joo, niin kuin ok, mutta se ei vittu toimi tässä elokuvassa, ei, ja... Ja niin kuin, tiedätkö, just toi Sidneyn äidistä jauhaminen, niin oli vähän silleen, niin kuin, että hei, come on. Okei, tämä sentään yritti tehdä jotain, tiedätkö, ei olla vaan kopio niin kuin vanhasta, vaan yritti tavallaan sitoa lankoja yhteen, kaikki kunnia siitä. Mutta ei tämä mun mielestä onnistunut. Siis ainoa niin kuin, hyvä juttu on se, että Scream 1 ja 2 molemmissa on ollut 2 murhaajaa, ja tässä onkin vaan 1. Se oli hyvä juttu. Hyvä että, niin, se oli hyvä, että tässä tämä tyyppi on tehnyt itse nämä kaikki murhat, eikä ole rekrynyt toista tyyppiä. Joskin, kuten sä itsekin pointtasit aikaisemmin, niin nämä murhat on aika pitkälle semmoisia niin kuin onnenkantamoisia ja liikaa sattumista kiinni. Joskin mun mielestä esimerkiksi se, missä Jenny McCarthyn aamu kuolee, niin se on ihan kiva, että se menee sinne puvustamoon, missä on rekissä helvetistä näitä Ghostface-pukuja. Niin mä tykkäsin kyllä siitä ajatuksesta, että okei, kuka vaan voi olla, tiedätkö, niin kuin Ghostface, ja yksän niistä sitten on, siellä on se murhaaja. Niin tästä mä tykkäsin kyllä. Mutta niin kuin... Mutta toikin on kyllä vähän semmoinen, tiedätkö, niinku, vähän halpa kikka. Tämä elokuva, tämä on löysä ja halpa. Kyllä. Joo, no, mitä siinä sitten? Sitten tulee pitkä tappelukohtaus, mistä pakko myöntää, kun tämä Sidney ja Roman ottaa yhteen. Niin kyllä mä tykkäsin siitä. Siinä oli kunnon mähinä meininki. Ei ollut semmoista, että Sidney juoksee pakoon, vaan siinä niinku nyrkkeiltiin ja pöydät ja tuolit ja lasit ja kaikki lentää. Niin kuin aikaisemmin sanoinkin, että tämä on aika action-painotteisempi. Mm. Aika paljon action-painotteisempi kuin nämä aikaisemmat. Juuri se räjähdyksenkin jälkeen hirveän pitkä semmoinen niin kuin mäkeä alas. Tai niin kuin sitä mäkeä alas niin kuin lennetään tai kierretään alas ja kaikkea tämmöistä. Tässä ammutaan yllättävän paljon luoteja. Varsinkin kun ottaa huomioon yksi tämän elokuvan niin kuin varjostaneista tekijöistä, mihin mennään ihan just oikeastaan, mä lupaan ihan just. Ja no sitten Roman kuolee, Sidney uskaltaa jättää oven auki. Siis joo, itse asiassa mun on pakko sanoa muuten tästä Romanin taposta, niin mä tykkäsin siitä, että kun tässä aikaisemmin on ollut, niin kuin ollaan puhuttu, tekniikka enemmän tai vähemmän, niin kuin, ei nyt estraadilla, mutta kuitenkin, että siis semmoinen vähän niin kuin ajankuva ja sen ajan tekniikka on käytetty hyväksi, niin tässä on nimenomaan se, että kun sä pystyt niin kuin tähti 69, niin sä pystyt soittamaan niin kuin siihen numeroon, joka on sulle soittanut niin kuin just aikaisemmin. Niin tavallaan, että tällä jälleen kerran niin kuin sen ajan tekniikalla saadaan tämä murhaaja sitten, niin kuin, kun se kaivaa sen kännykkänsä, soivan kännykän, niin sitten niin lyö sitä selkää. Itse asiassa muuten, mä en tiedä, katsoit sä, DVD:ltä löytyy vaihtoehtoinen leikkaus tuosta siitä loppuun kohtauksesta, missä näytetään enemmän Sidneyä, koska... Tässä teatterileikkauksessa, niin siinähän keskitytään siinä lopussa romaaniin sillä tavalla, että Sidney on kadonnut ja sitten Roman on siellä, missä vitussa sä oot, ja sitten kun sit näytetään niin kuin lähärinä, että joku soittaa sille, ja sitten kun Roman se puhelin alkaa soimaan, niin sitten nouseekin Sidney ja lyö sitä selkää. Niin itse asiassa tuossa vaihtoehtoisessa leikkauksessa tai siinä kohtauksessa, niin keskitytään Sidneyin, ja siinä itse asiassa jossain vaiheessa oli semmoinen niin kuin pieni hetki, että vitsi, että tämä on itse asiassa paljon jännittävämpi, kun me ei nähdä, että missä se Roman pyörii, ja Sidney on, tiedätkö, silleen, niin kuin tosi pitkä kuva, kun se on vaan silleen, ei saatana. Niin mä olin, miksi tätä ei ole laitettu tähän elokuvaan? Oliko tämä niin kuin, ne on kattonut, että ei vittu, tämä on vähän liian hyvä kohtaus, liian hyvin rakennettu kohtaus tähän elokuvaan. Käytetään tuota paskempaa leikkausta. Niin, sen itse asiassa mä sen verran lukasin, että se syy, miksi se on poistettu, on se, että haluttiin antaa se kuva, että Sidney ammutaan muka kuoliaaksi. Se johtuu siitä, koska siinähän versiossa Roman ei ammu Sidneytä. Sidney vaan pääsee niin kuin haneen ja piiloutuu. Ei, kun kyllä se ampuu sitä. Kyllä se ampuu siinäkin kohtauksessa. Okei, sitten Wikipedia valehteli. Joo. Kyllä mun mielestä se ampuu niin myös tuossa. Mutta tässä kyllä on siis ensinnäkin
se Roman itse näyttää, että kun sitä ammutaan, niin että sillä on luotiliivit. Ja tässä ennen kuin Sidney lähtee sieltä poliisilaitokselta, niin oikein pointataan, niin, että se katsoo niitä luotiliivejä. Niin, niin ei sen niinku, ei toi pitäisi olla mikään, tiedätkö, semmoinen niin juttu, että se... Mutta niin, tuommoinen jännittävämpi kohtaus vaihdettiin siihen, että siellä painitaan ja nyrkkeillään enemmän ja kuristetaan. Ja paskaratkaisu. Niin, se on kyllä, se on varmasti totta, mutta niin, ja sitten Dewey kosi Gailia ja... Se on ihan vitun tyhmä se siirappinen loppu. Ja just se, että joo, Sidney uskaltaa jättää oven auki. Niin mä olisin silti, en mä vittu jättäisi oveen Sepposen selälleen, niin kuin, vaikka kuinka olisi tiedossa, että mä oon niin kuin maailman viimeinen ihminen tyyli. Ja turvaluku. Niin, en mä ehkä, niin kuin se on fine, mutta vittu, että se jättäisi. Se on symbolinen. No joo, niin, mutta silti mun mielestä vähän liian alleviivaava paskalopetus. No joo. Paskalopetus paskaa elokuvaa, saatana. Joka tapauksessa se iso syy, kun me puhuttiin, että tässä elokuvassa ei ole hirveästi väkivaltaa. Niin on se, että tätä ennenhän oli siis tapahtunut Columbinein kouluammuskelu, mikä vaikutti hyvin merkittävästi mediaan aikoinaan. Joo. Ja vähän tämän jälkeen tuli tietenkin myös VTC, mikä oli toinen vastaava. Mutta tässä oli just se, että väkivaltaa haluttiin pois paljon. Studio oli kuulemma ehdottanut, että mitä jos ei olisi yhtään verta. Slasher-elokuva. Wes Craven, tämä on niin kuin nyt mennään Wikipedialla, mutta Wes Craven oli sitten kuulemma ollut niin, että no way, man. Mutta kuitenkin selkeästi riisutumpi elokuva ja hauskempi sen takia myöskin, vähän keveempi. Mutta siihen nähden just sanoin, että yllättävän paljon ampumista tässä kuitenkin on, kun puhutaan kuitenkin, kyse oli kuitenkin niin kuin aseväkivalta, niin kuin tragediasta, mikä tämä Columbine oli. Niin, kouluammuskelu niin, nimenomaan. Niin, että siihen nähden tässä elokuvassa ammutaan varmaan enemmän kuin missään muussa Screamissa yhteensä, joten... Ja sitten just tämä, että musta tuntuu, että tässä elokuvassa on vähän mielenkiintoista se, että kun leffassa puhutaan siitä, että koko ajan tulee uusia käsiä, että there's another rewrite ja kaikkea. Mutta tämä elokuva kertoo oikeasti siis Scream 3:sta tosi paljon, koska tässä Scream 3:skin tapahtui sitä samaa. Kevin Williamson tosiaan oli tässä vaiheessa niin kuin noussut niin suureen suosioon, että hän oli kiireinen. Hän oli tehnyt vaan niin kuin draftin nopeen tästä parisivuisen niin kuin konseptin, ja sekin heitettiin niin kuin pois vaan. Mä en nyt muista, kuka se oli, mutta siis se oli ollut Screameissa kyllä mukana aikaisemminkin se tyyppi, joka sitten teki tämän kässärin, ja sitäkin niin uusittiin toki. Et se, kuka tämän on oikeasti kirjoittanut, niin ei ole se, joka sai täyden kreditin käytännössä siitä. Ja se justin, että tämä on ongelmallinen elokuva niin kuin tuotannollisesta syystä, ja se näkyy tässä elokuvassa tosi paljon. Mutta siitä huolimatta... Mä haluan sanoa, että mulla oli tämän elokuvan kanssa ihan sika hauskaa. Siis tää on mun mielestä tosi viihdyttävä elokuva. Toki tää on mulle niinku ykkösen jälkeen nostalgisin näistä myös. Joten mulla oli niinku VHS-versio tästä samasta julkaisusta, niinku kannet on täysin samat. Täälläkin on, että viimeinen kirkaisu viiltää aina syvimmältä. No ei kyllä ihan nyt pidä paikkaansa. Tämä yllättävä kyllä pitää paikkansa. Number one, että tämähän tuotti yllättävän paljon siis tämä elokuva. Tämä oli niin kuin muistaakseni 40 miljoonaa ja 160 maailmanlaajuisesti. Niin kuin, not bad. Et ei kuitenkaan ollut niin kuin floppi, koska oli niin, no se oli se kloutti, mikä oli niistä ekoista elokuvista. Oli niin kova, että tämä olisi pitänyt olla tosi paska, että tämä olisi niin kuin kuollut niin kuin synnytyksessä niin sanotusti. Siis mä oon tosiaan tän nähnyt viimeksi silloin joskus 2000-luvun alussa, 20 vuotta sitten, ja mä muistelin, että tää on ihan vitun spede ja paska. Tää ei ollut ihan niin huono. Mä yllätyin, että tää oli itse asiassa, tää ei ollut niin koominen, vaikka tää on tosi koominen, tää on liian koominen, mutta tää ei ollut ihan niin överiksi ja perseilleen niin kuin tehty elokuva, kun mä muistan. Ja tässä oli hyviä hetkiä, kaksi, joista toinen oli leikattu ja laitettu DVD:lle alternatiivikatiksi. Niin. Mutta siis se, että niin kuin tämän ongelma on, niin kuin mä oon tässä hokenut, että tämä on löysä. Tämä on vähän semmoinen, niin kuin, tuntuu siltä, että Wes Craven on lähtenyt tekemään tätä sille, että no hei, saadaan tämä vanha porukka kasaan. Niin. Just semmoinen, niin kuin, että pidetään hauskaa, että on, teidän kanssa on mukava tehdä elokuvaa, mutta sitten on unohtunut vähän se elokuvan tekeminen, että tämä ei, niin kuin, semmoinen, se kaikista, siis...
kaikista, ei edes voi sanoa, että kaikista niin kuin terävin, terä, miten se sanotaan, niin kuin, että se puuttuisi, vaan tästä puuttuu kokonaan terä. Siis tiedätkö, niin kuin, tämä on vähän semmoinen, tässä se Jenny McCartin tyyppi tota, niillä kumisilla proppipuukoilla ja tämmöisillä yrittää tapella Ghostfacea vastaan. Ja mun mielestä se on aika hyvin kuvaa, että niin kuin, minkälainen tämä elokuva on. Kyllä, mutta toi just, että jos sä mietit tätä, että tämä on Scream 1 jatko-osa, niin onhan tämä siis ihan hampaaton. Mutta se on just toi, kun että vanha jengi palaa kokoon, niin siitä mä tykkään tässä elokuvassa tosi paljon. Ja mun mielestä tämä Parker Posin hahmo, joka näyttelee Gail Weathersia, mun mielestä siinä on, siis se on tyhmä ja ärsyttävä hahmo tarkoituksella varmaankin. Ja, mutta tämä on vaan hauska elokuva, mä en pääse siitä. Ja nyt mä sanon tässä vaiheessa sen, että vaikka Scream 2 on parempi elokuva kuin tämä, niin mulla oli paljon hauskempaa tämän kanssa kuin Scream 2 kanssa. Joten minä antaisin sen perusteella tälle, niin kuin, no jos ei saa antaa 2.75, niin mä annan kolmosen tälle. Ja kakkosen annan 2.5. Koska, okay. Ja muistakaa, tässä on nyt nostalgia tosi vahva. Ja nyt tää oli niinku viihdearvosana, ei se, että kuinka siis elokuva... Niin. Sä voit antaa 3- siis. 3-, joo. Kyllä mä antaisin. Että okay. Niin kuin sanoin, tää on hauska elokuva nimenomaan just siinä mielessä, että tässä on tosi hyvin semmoista metaläppää, hyvää dialogia, tai semmoista niinku nokkelaa, jos sä haluat kuunnella semmoista Kevin Williamson dialogia, niin sitäkin tästä löytyy, just ja tää Carrie Fisher -kamio. Kaikki tämmösiä pieniä juttuja, mitkä on hauskoja. Okei, siis tämä ei ole kauhuelokuva. Tämä ei ole kauhuelokuva. Ja vittu se mutta hei, siis Jamie Kennedy. Joo, ja se on hyvä, että se tulee, mutta se on samalla myönnytys siitä, että we fucked up. Mun mielestä taas se on niinku ihan persestä. Eli tässä tosiaan leffassa Randy, joka on ollut tai kuoli kakkosessa ja oli myös ykkösessä, niin hän on, tulee niinku haudan takaa, videokasetti. Tässä on siis Randin sisko, joka tulee silleen, hei, mä löysin tämmöisen, kattokaa tää. Ja ihan vaan niinku randomilla. Ihan randomilla, joo, siis se on just niin, siis se on niinku, tiedätkö, semmoinen siinä mielessä niinku tämmöinen Deus Ex. Ei se edes ole Deus Ex Machina siinä mielessä, koska niinku, eihän tää ei ole mikään semmoinen jumalallinen väliintulo, vaan tämä on pelkästään semmoinen, tiedätkö, niin kuin siinä mielessä niin kuin plot device, että se vaan tuodaan silleen, hei, ai niin jo, hei, täytyy tämmöinen ekspositiojuttu heittää tähän näin, mutta siis mun mielestä tämäkin, siis video, jonka Randy on kuvannut ja se sanoi, että jos te katsotte tätä videoa, niin mä en ole selvinnyt, mä oon kuollut. Mutta hän kertoo, että okei, on tulossa selkeästi trilogian, että se tietää jo, niin kuin, että joku tyyppi tulee vielä tappamaan ihmisiä. Ja sitten se kertoo tavallaan tämän elokuvan säännöt, koska tässä on niinku aikaisemmissa leffoissa ollut se läppä nimenomaan, että ykkösessä Randy kertoo, mitkä on kauhuelokuvan säännöt, sitten ja nimenomaan niitä rikotaan siinä, tai niille leikitellään. Kakkosessa se kertoo jatko-osan säännöt, ja nyt se kertoo trilogian päätösosan säännöt. Ja mun mielestä tämä kohtaus on täysin turha, pelkkää semmoista, niin kuin, tiedätkö, NS-fanserviceä, mikä mulle valitettavasti ei siltä tuntunut, vaan se tuntui vaan turhalta kohtaukselta, ja mua vähän ärsytti. Ja sitten ne säännöt ei edes tuonut mitään, tiedätkö, siis sillä tavalla uutta siis tähän se, näin. Se on semmoinen, siis se kakkaa seinää. Niin, me omaa kakkaa seinää, että se ei edes ollut mikään. Mä olisin hyväksynyt tämän, jos näissä trilogian päätösosan säännöissä olisi ollut jotain semmoista oivaltavaa, joka tietää, olisi ollut merkityksellistä tämän elokuvan kannalta, mutta kun ei ollut. Joo, siinä olisi pitänyt olla, että trilogian viimeisessä osassa Jason vihdoinkin löytää maskinsa. Joo, ei, mutta siis tämä just, että mä tykkäsin tästä, niin kuin, että mä tykkään nähdä Randin. Mutta eihän se tässä elokuvassa ole hyvä juttu. Nimenomaan, mutta mä tykkään sitä. Niin kuin, että jos mä niin kuin täällä kuuntelen, niin se tämä elokuva on, niin kuin mä sanoin, täällä tämä elokuva on pykälän parempi kuin kakkonen ja täällä taas kakkonen on parempi. Ja sitten mielenkiinnolla nyt odotankin, että miten Scream 4 kanssa käy, koska se on mulle nyt tämä sama kuin sulle, että mä oon nähnyt sen silloin, kun se tuli. Mä muistan siis karkeasti, mitä siinä tapahtuu. Tämä oli enemmän, nyt loppuu niin sanotusti nämä nostalgiapisteet, ja nyt voi niin kuin päästä antaa runtua sitten seuraavallakin oikein kunnolla. Ja vielä viimeisenä on se sanottava, että
että mainettaan parempi elokuva myöskin. Siis tällähän on tosi huono maine. Ja säkin olit, että sä odotit, että siinäkin mä yllätyin. Että mä en odottanut, että tämä olisi ollut niin hyvä. Siksi mä ehkä vähän annan kanssa sille enemmän armoa. Koska mä odotin paljon kamalampaa elokuvaa. Mm. Että ei siinä. Wes Cravenin jengi hoiti homman ihan, siis mukin menevästi sanotaan näin, että tämä ei ole niinku ihan, tämä ei ole loukkaus tälle elokuvasarjalle sentään. Silläkin tasolle olisi voitu päästä kuitenkin. No, sanoit tälle 3-, niin mä en tiedä, mä hyvällä tahdolla 2. Hyvällä tahdolla 2. Mä en oikein niinku nauttinut tästä elokuvasta. Ja siis mun mielestä tämä on niinku jännä, kun tässä on tämmöistä metapelleilyä tavallaan, niin kuin ton elokuva, jonka tapahtumista tehdään elokuvaa, jossa ne samat hahmot on, jotka on ollut tosi elämässä, ne on nyt elokuvassa jälleen. Niin siis, ja just tämä, että tapetaan käsikirjoituksen mukaan, niin mulle tuli itse asiassa mieleen toinen Wes Cravenin elokuva, nimittäin Painajainen Elm Streetillä 7, New Nightmare, jossa on vähän sama juttu. Se tosi menee vielä syvemmälle, se on vielä enemmän metaa, siis niin kuin se elokuva. Se on kirjaimellisesti metaa. Mutta tota niin, mutta tämäkin tuntui vähän semmoiselta, niin kuin, tiedätkö, että jos otetaan nämä kaksi elokuvaa, ja jos tämä olisi ollut niin kuin, vähän enemmän, tiedätkö, sinne Elm Streetiin päin, tämä jää vähän niin kuin nyt, tiedätkö, liian laimeeksi. Tämän olisi pitänyt olla jotain siltä väliltä, niin tämä olisi ollut ehkä parempi. Ja enemmän niin kuin sitä läppää nimenomaan just, että siitä ne juoksee. Tai siis sen tyylistä. En tarkoita sitä, että olisi pitänyt niitä ykkösen kohtauksia niin kuin tehdä uudestaan ja uudestaan, mutta vähän niin kuin tommosia oivalluksia. Mut joo, en mä tiedä. Mä oon kanssa nähnyt 4 joskus about silloin, kun se tuli. Siis niin kuin se oli ehkä vuosi myöhemmin tai jotain tämmöstä. 4:sta mulla on semmoset muistikuvat, että mä muistan, miten se alkaa, ja mä en muista mitään muuta, mutta mä muistan sen, että se oli ihan ok, mutta se oli tosi unohdettava. Mä en muista edes niitä hahmoja, ketä siinä on, niin paitsi sen, että totta kai siinä tulee kanssa nähdä vanha kolmikko myös, vai tuliko edes? Oh, no se selviää pari viikon päästä, kun tota, niin palataan Juuson kanssa keskustelemaan sitten Scream 4:sta. Kiitoksia paljon, Juuso, ja kiitoksia kaikille katsojille. Palataan tuossa muutaman päivän päästä sitten kun mun aiheen parissa ja seuraava Scream eli 4, niin siitä puhutaan sitten tuossa pari viikon päästä. Jos hei ette ole vielä pistänyt kanavaa tilaukseen, niin pistäkää ehdottomasti tilaukseen ja liittykää jäseneksi. Kiitos ja ensi kertaa. Moi moi.